kansalaiset. Ukrainan vallankumous on herättänyt innostusta ja surua, mutta myös uusia huolia ja vanhoja pelkoja. Nuoret ihailevat Ukrainan tapahtumia. Ensimmäistä kertaa intomieliset nuoret taistelivat ja kaatuivat Euroopan tähtilipun alla. He kamppailivat korruptoitunutta oligarkkipresidenttiä ja hänen rämettynyttä valtakoneistoaan vastaan. Vanhempi väki taas pohtii huolissaan, mitä tekee nyt Venäjä. Millä ihmeellä EU vastaa Ukrainan epärealistisiin odotuksiin? Onko meillä tarjota miljardeja suuren konkurssikypsän maan pelastamiseen? Ukrainassa moni haaveilee jopa EU:n jäsenyydestä. Se ei tapahdu yhdessä yössä. Edessä olisi joka tapauksessa vuosien, ehkä vuosikymmenten lainsäädäntötyö, talouden ja hallinnon kunnostaminen, laillisuuden toteuttaminen yhteiskunnan joka tasolla. Harras mielenosoitus muuttui hurskaaksi vallankumoukseksi. Aseina olivat kansallislaulut ja kirkkohymnit, sovittelijoina papit viittoineen ja risteineen. Kaikki vaan tapahtui niin nopeasti ja liian äkkiä, ehkäpä jopa ukrainalaisillekin. Ja kaikki osapuolet ovat nyt hämillään. Nyt tarvitaan valtioviisautta kaikilta. Ketään ei tulisi nöyryyttää eikä yllyttää. Erityisen huolestuttava tilanne on Krimin niemimaalla. Siellä on Venäjän Mustan meren laivasto tukikohta. Omalta osaltani voin vakuuttaa, että monet kansalaisjärjestöjen edustajat, papit ja poliitikot työskentelevät kulissien takana pitääkseen keskusteluyhteydet avoinna ja tuodakseen malttia keskusteluun. Rauhan turvaaminen on valtiomiesten ja naisten ensisijainen tehtävä nyt ja aina. Mitro Repo, maltillinen suomalainen linja.